Fleese, tumma fleese. Onko tossa? Joo. Joo, no niin, lähtee karkuun. Jaha, se on tässä. Sitään tuohon parkkiin. Poliisi! Pysähy! Pysy paikoillas! Pidä poika pää ylhäällä! Pepe, hei! Hei, tuu kokeilemaan! No niin, joo, siitä vaan ihan eteenpäin. Ei. Ei olisi nyt tappele. Joo, eteenpäin vaan siellä. Älä nyt vittu venkoile siinä, kun tuottaa erää.